No niin, hyvät katsojat, palataan jälleen kerran huoltoasematoiminnan pariin. Tänään puhumme teille Abbasin kanssa trilogiasta. Monet ei välttämättä edes tiedä, että näitä on 3 elokuvaa. Ja me puhumme siis No Retreat, No Surrender ensimmäisestä, ja sitten on 2 ja 3. Ja 2 ja 3 on semmoisena nimellä mulla saksalaisena Blu-rayna kuin Karate Tiger 2 ja 3. Mutta tää nyt katsottiin ihan ensimmäisenä, tämä Haastaja vuodelta 1986. Kyllä. Joo, ja pääosissa on sitten, en muista, mutta Van Damme on tässä kannessa, mutta ei Van Damme kyllä mun mielestä tässä pääosissa ole kyllä. Ei todellakaan. Eli tässähän on siis juonena tämä, mikä tämä jätkän nimi nyt Jason. oli? Niin, Jasoni, niin. Isillä on karate-klubi tuolla, oliko se nyt Los Angelesissa sitten, ja sinne tulee sitten joku, oliko New Yorkista tuleva niin kuin mafiaporukka tulee sinne, että hei, että tappele meidän mestaria vastaan, niin sitten voittaja saa sen, siis itselleen sen karate-dojon. Ja no sehän saa sitten turpaansa tosi pahasti se isi siinä, kun Damme pistää sitä lättyä. Ja sitten ne muuttaa Seattleen, ja Seattlessa on sitten Jasonia aletaan aika piakkoin siellä kiusaamaan semmoisen ylipainoisen miehen toimesta. Se on vitun paras hahmo ikinä. Joo, ja sitten se menee Bruce Leen haudalle pyytää apua. Ja Bruce Lee totta kai nousee henkenä ylös ja sitten alkaa reenaamaan Jasonia. Joo, ei pidä unohtaa sitten sitä mustaa jätkää, mikä tulee heti paikalle, kun ne muuttaa sinne Seattleen. Se tulee heti Jasonin paras kaveri. Ja se on breakdancer, ja se koko ajan virnuilee. Joo, tekee kepposia, skeittailee ja virnuilee tällä. Joo, siinä nämä oikeastaan, siis pähkinänkuoressa tämä juoni on tässä. Eli sanotaan näin, että tämä on siis ihan niin kuin yksi yhteen niin kuin Karate Kid-juoni. Paitsi, että niin kuin, tämä on Koryo Junin ohjaama ja Ang Se-yuen on se sen tuottajakaveri. Eikö se ollut Ninja Lohikäärmen poika? Eli Ninja in the Dragon's Den ja sitten tuolla Jet Lillä semmoiset 2 loistavaa elokuvaa nimeltä Fong Sai-Yuk 1 ja 2 on hänen käsialaan. Mutta siis Hongkong-miehiä ja ne on varmaan, ei nyt tarinaa sen enempää meillä tässä kerrottavana, mutta mä ajattelin, että ne on tullut USAhan tekemään niin heidän oman niin breakthroughunsa niin jenkkeihin. Ja jotenkin tämä nuori Van Damme sitten, millä ei ollut vielä mitään jobseja ollenkaan, on päässyt sitten tähän Ivan Terussianin rooliin sitten. Millä on Ivan Straczynski. Straczynski, joo. Millä on oikeastaan aika hyvä tappelukohtaus siellä lopussa sitten, kyllä. Joo. Mutta tämän elokuvan mun mielestä vahvuudet eivät ole kyllä niin kuin, järkevässä tarinassa eikä hyvissä tappelukohtauksissa, vaan ehdottomasti tämän elokuvan vahvuus on, siis tää on niin kalkkuna. Tää on kyllä tuskin on ajateltu, että tämmönen leffa tulee ulos. Joo, mutta siis tässä saa nauraa. Tää on niin jotenkin käppäisesti tehty. Ja, siis, okei, ne tappelut on ihan hyvin tehty. Ne on tosi hyvin koreografioitu, mutta kaikki muu siinä ympärillä, se on jotenkin niin kummallista. Tiedätkö, ikään kuin, niin kuin varmaan onkin, mutta siis on tullut kiinalaisia tekemään amerikkalaista elokuvaa. Niin täysin niin kuin ehkä ymmärrä sitä, niin kuin, mikä on niin kuin kornia ja mikä on niin kuin over the top, vaan ne tekee heidän tulkintansa Karate Kidistä on just tämmöinen. No, ihan se lähtee jo ensimmäisestä, kun se toi ylipainoinen kaveri on siinä näin. Siis, että miten voi olla niinku, ton selvempää niinku koulukiusaajaa ei ole enää olemassakaan. Niinku, että se syö vaan kakkua ja juo kokista ja sitten yrittää koko ajan keksiä, että millä tavalla hän voi kiusata mustaa kaveria. Niin ja sen lisäksi se on siellä Karate Jojolla, se on niinku joku harjoittelija, mutta myös niinku treenaa siellä kuitenkin. Ja siis, miten ne muut jätkät on sen kavereita? Siis se on ihan vitun ärsyttävä tyyppi. Ja sillä on koko ajan ruokaa naamalla ja paidalla. Mutta sehän sanoo siinä kyllä, että jos te olette mun jengissä, niin sen jälkeen se on tarjonnut niin tarjottimellisen hampurilaisia sen pöydälle, niin kun te olette mun jengissä, niin teidän ei ikinä tarvitse nähdä nälkää. Ihan vitun hyvä pahis. Joo. Ja hauskat musiikit, siis niin kummalliset typerät musiikit. Sä teet kasarimusiikkia, sitten tässä on paljon tätä breakdance-kulttuuria, niin sen tyylistä niin kuin musiikkia. Joo, tosiaan tää musta jätkä on breakdancääjä ja onhan ne siellä breakdance-klubillakin. Ai. Ja sitten Jackie Chan dramaattisuusmusat.
Movie. Semmoinen eräänlainen Telemundo, vittu, jäädään tuijottaa kameraa. Mutta ehkä se asia, mistä tämä parhaiten muistetaan, on nimenomaan tämä, että tämä juonen käänne siinä, että tämä poika on tosiaan Bruce Lee-fani ja se menee sinne Bruce Lee-haudalle ja rukoilee Bruce Leetä apuun sitten, kun hän haluaa tulla hyväksi tappelijaksi siinä sitten. Ja kyllä Bruce Lee-henkihän tulee kouluttaa ja tässä on hieno training montage, missä Bruce Lee, semmonen, mä en muista kuka se äijä nyt oli, mutta imitoi Bruce Leen eleitä ja sitten puhetapaa ja treenaa tätä poikaa. Kyllä. Vähän ehkä jotenkin tuntuu, että tästä olisi vielä saatu vähän enemmän. Joo, no kun puuttu motiivi. Niin sillä äijällä ei ollut mitään, jatkalla ei ollut loppujen lopuksi mitään motiivia sillä reenaamisella. Siis se vaan halusi, että hän on hyvä tappeli. Niin. That's it. Niin. Mitään muuta ei ollut. Lopussa sitten keksittiin motiivi, miksi hän meni sinne tappelemaan niitä vastaan. Niin. Joo. Siinä se oli. Siinä rapaut oli kyllä pähkinänkuoressa. Sitten tässä oli ehkä myös, täytyy sanoa, että en hetkeä muista, että noin luokatonta näyttelyä on ollut missään. Siis todella huonoa. Etenkin se isä ja sitten se toinen tappeli ja se yksi. Joo, se soko. Niin. Niin se oli koko ajan semmoinen ihme mulkoilu päällä. Joo. Ja sitten kun se sai sen palkinnon, se teki ihan oikeasti Robert De Niro ilmettä siellä koko ajan. Joo, siis okei, ei tää nyt varmaan ihan vakavissaan ole tehty, että tää on vähän niinku humoristielokuva, mutta tää tuntuu kyllä niinku monesti niinku se, että on ihan niinku tämmöistä niinku Leslie Nielsen tyylinen crazy komedia kyllä, että niinku tää on tosi viihdyttävä elokuva. Siis en tosiaan en kiistä sitä ja tosiaan niinku muistettava nimenomaan Van Dammen, no ei nyt ihan ensimmäinen roolisuoritus, mutta ihan siis ensimmäinen merkittävä roolisuoritus kyllä varmasti oli tämä kyllä. Se oli tehty 84 ja julkaistu 86. Mikähän siinä on ollut, että se on 2 vuotta ollut? Me ei tiedetä, jos siellä joku katsojista tietää, niin se kuitenkin 84, se on heti Karate Kidin vanavedessä tullut sitten. Joo, ja selvästi sen innottamana kyllä tehtiin. Joo, onhan tää nyt ihan selkeämpää enää voi olla itse asiassa. Tää on ihan vitusti siisti tää VHS. Niin on Glaman kanssa. Tää ei millään tavalla. Tää on just tommonen, tiedätkö, otettu stilli ja sitten joku fotosapannut sitä muuta. Tää on ihan aito teatterin juliste. Tää on muuten 1:49 leikattu tää suomalainen VTC-kasetti. En ole ihan varma, että mitä siitä on leikattu, mutta kyllä mä epäilen, että nämä suurimmat leikkaukset on siellä loppukähyssä, koska se on aika niinku semmonen rajuotteinen kyllä. Joo, ja ihan faktoihin perustuen semmonenkin juttu, että Damme on oikeasti mennyt osumaan siellä. Ja katsottiin ihan se yksi kohtaus, niin kyllä se vittu ihan selvästi potkaseekin järtarilla naamaa sitä yhtä äijää, niin kuin, että sitä sattuu oikeasti. Joo, nimittäin se loppukähy on siis se on niin kuin ringissä, nyrkkeilyareen alueella tai nyrkkeilykehässä. Ja siis siinä oikein vedetään kunnolla pataa ja potkitaan ja kuristetaan ja vedetään polvella ja kiertopotkua ja tällainen. Siinä näytetään, että Igor Straczynski on erittäin paha mies. Todella paha mies kyllä. Ja me ihmeteltiin siinä, kun katsottiin, että siis miksei kukaan pysäytä tätä. Okei, se hakkasi kyllä sen tuomarinkin, mutta mä veikkaan, että viimeistään siinä vaiheessa joku soittanut poliisit, että hei, joku outo äijä New Yorkissa, se tuli tänne hakkaan kaikki. Kyllä aika nopeasti saisi paikalle, kun siellä on vielä joku turnaus, mitä se terrorisoisi. Niin ja mä veikkaan, että tommosessa yleensä on joku turvamies, vastuulla on tämmönen, että kukaan ei tee juuri näin, mitä siinä tehdään. Kyllä tää oli, mä väitän, että tää varmasti sai enemmän kulttimainetta nimenomaan sen jälkeen, kun Dammesta tuli tähti, että sai varmaan vähän tuulta siipiensä alle niin sanotusti. Ja mä veikkaan, että tää on monelle tosi nostalginen elokuva meidän aikakauden. No niin nostalginen, että ensimmäinen Dammen leffa, mitä mä oon nähnyt, on tämä. Joo. Mulla ei kyllä ollut, mutta sulla on ollut. Joo, ja heti pian sen jälkeen näin Kickboxerin. Niin. Joo. Ja Death Warrant. Joo, mulla oli Double Impact ja Death Warrant ja Universal Soldier, joku näistä. Mutta kerro sinne kommentteihin, onko tää sulle ollut semmonen Van Dammen ensimmäinen elokuva? Valitettavasti mulla ei kyllä ollut, mutta siis mä oon ihan varma, että jos mä olisin nähnyt tän sillain, kun tää on ollut kohtalainen uusi, joskus 88 tai jostain, niin mä olisin tykännyt ihan sikana tästä. Kyllä mä nytkin tykkään tästä ihan sikana. Tää on hauska ja semmoinen hyvän tuulen elokuva. Ja hyvät, siis se lopputunnusmusiikki on tosi hyvä. Me nyt ei muisteta, mikä sen biisin nimi on. Mutta sitten reenikohtaus oli hyvä. No.
Kyllä mä niinku... Suosittelen. Ja sitten tää on viihdyttävä elokuva tosiaan ja sitten se, että tää on aika kalkkuna. Niin siis ei kannata nyt odottaa niinku mitään Universal Soldieria tai Double Impactia. Niin. Ei kannata semmoista odottaa, mutta jos niinku on tämmöisen niinku B-luokan ja hönön elokuvan ystävä, niin tää tarjoaa kyllä paljon viihdettä. Se on ihan taattua kyllä. Multa tulee kuule 3,5 tähteä tällä, että tää on ihan kiva nostalginen pala kamppailuelokuvan historiaan. Kyllä mä taidan mennä jopa niinku 4 tähteen siis siinä mielessä, niinku, mutta vain sillä oletuksella, että sä oot niinku roska-elokuvan ystävä. Mutta jos et oo yhtään, niin ei tätä silloin kannata katsoa. Tää on silloin varmasti niinku 2 tähteä, ihan maksimissaan. Että niinku. Mutta jos on niinku huono B-kalkkuna elokuvan ystävä, kuten minä, kyllä mä suosittelen tätä, mutta ei tätä voi samalle linjalle pistää kuin Double Impact. Van Dammen parempia. Niin. Kyllä se Suomen kesä on vähän tämmönen, että sataa alkoi ripsattelee, niin tultiin tänne sisälle sitten katsomaan nämä 2 seuraavaa elokuvaa sitten jo. Elikkä jumankauta, tässä on kyllä ihan muutama sana ensin tähän alkuun tästä julkaisusta. Elikkä mä tilasin nää tuolta Retrocold 63 Saksasta. Ja siis kun mä tilasin ne Thunderit, niin samaan otin nää ja ajattelin, että tää on niinku ihan semmoinen digibuukki, mutta ei, tää on siis tämmönen megasaatana mammuttibuukki, ettei tästä niinku mitään järketä. Tässä on niinku saksaksi ensin faktaa tästä leffasta ja sitten se on samat jutut englanniksi vielä. Ja sitten tässä on vielä joku sarjakuvakin täällä. Tää on mitä? Tää on 150 sivua täältä sisältä. Niin tää vetää kyllä verkoja, jos näissä Aasian julkaisuista sanotaan esimerkiksi tällä Armor of Godin megasaatanalle kyllä. Mutta ei tässä juuri muuta ekstraa sitten ole, paitsi niinku, tää niinku paketointi. Hieno paketti mun mielestä. Joo, se täytyy sanota. Nyt tuli kyllä niinku megajytky saakeli, enkä sitten. Ja tuli vielä nämä julisteet vielä mukaan. Että Karate Tiger 2 ja Karate Tiger 3 julisteet sitten. Kunnon setti saakeli, joo. Mutta tämä elokuva siis valmistui vuonna 1987 ja edelleen ohjaajana toimi sitten Koryo Yön. Ja Ng Tueng niin oli tuottajana. Joo, Van Damme sai lähteä ja... Joo, ei tässä oikein ole, siis joo, se täytyy nyt sanoa, että ei tässä ole mitään tekemistä ton No Retreat, No Surrenderin kanssa. Eli tämähän on siis Karate Tiger, se alaotsikko, se oli se Raging Thunder. Joo. Raging Thunder, niin alunperinhän tämä varmaan oli vaan nimeltään Raging Thunder. Kyllä tämä alunperin piti olla ihan No Retreat, No Surrender 2, mutta alunperin noi alkuperäiset näyttelijät Van Damme alkoi tekemään Bloodsporttia ja sitten tämä itse, joka sitä Jasonia esitti, niin sillä oli kauheat pelot tuohon Kambodžan suuntaan. Eli mitä siellä voisi tapahtua, niin hän ei lähtenyt sitten mukaan siihen. Ja sen jälkeen ne keksi ihan täysin oman elokuvansa ja täysin niin kuin irrallisen elokuvan, millä ei ole mitään tekemistä alkuperäisen No Retreat, No Surrenderin kanssa. Mutta tässä on tämmöinen amerikkalainen karate-ekspertti Scott Wilde, joka lähtee sitten Thaimaaseen sitten tapaamaan tulevaa morsianta ja tyttöystäväänsä. Ja sitten siellä tapahtuukin tämmöinen yllättävä kidnappaus, kun tämä nainen sitten kidnapataan. Ja sitten tämä Scott Wilde sitten etsii käsiinsä sen vanhemman herrasmiehen, joka on kokenut tämmöinen... Mä en tiedä, joku Vietnam-veteraani tai joku tämmönen, ja se tietää niin kuin, tiedätkö, että miten siellä operoidaan sitten. Mikä se toisen äijän nimi on? Frankie vai? Joo. Joku tämmönen, no joo, kuitenkin. Niin, sitä esitti muuten? Sitä esittää sitten toi Max Fair, eli jokut saattaa muistaa hänet sitä elokuvasta kuin Retrievers, mikä on ihan loistava filmi, sen kannattaa katsoa. Ja olihan se monissa muussakin filmissä, mutta kyllä. Aika vähän tunnettu sälli kyllä oli. Ja pääosissahan tässä oli sitten semmoinen uusi äijä kuin toi Loren Avedon, jonka varmasti kaikki muistavat King of the Kickboxers. Joo, mikä myöhemmin tuli sitten. Että... Joo. Tämä taisi olla Loren Avedonin ja sitten tämä Ang Se-Yeonin ja Koryo Yönin tämmöinen ensimmäinen yhteistyö heidän kanssa ehkä. Mutta kuitenkin niitä, ollaan siis Aasia-akselilla ja sitten tämä Scott ja sitten se vanhempi äijä niin lähtee sitten sinne Kambodžaan. Viidakkoon etsimään sitten tätä tyttöä ja sitten niin joutuu parin kurvin kautta sitten. Totta kai siellä Neuvostoliiton joukot on siellä. Joo. Kyllähän ne siellä matkalla sitten löytää sen Terry-nimisen potkunaisen löytää myöskin, jota esittää loistava Cynthia Rothrock. Totta. Tämä oli Cynthia Rothrockin niin kun
ei nyt ensimmäisiä filmejä. Alkupään kuitenkin. Alkupään filmejä kyllä. Ja voisiko tämä ehkä ensimmäinen, nyt heitän ihan päästäni, mutta olisiko tämä ensimmäinen sellainen länsimarkkinoille suunnattu elokuva sitten? Voi olla, joo. Joo. Sen jälkeen hän tuli se, mikä China O'Brien vai minkä se oli. Niin. Mä on vähän ehkä hämärän peitossa toi Synti ja Rotrokin ura, varsinkin alkupäästä sitten, mutta heittäisin villin veikkaukset, että näin oli kyllä. Se on muuten jännä tapaus, että löi itsensä ensiksi läpi laasiassa ennen kuin alettiin edes länsimaissa yrittää läpilyöntiä. Niin, ja mä vähän kyseenalaistin, että lyikö tää itseänsä läpi ollenkaan länsimaissa niin. Sitten kuitenkaan, että vaikka kyllähän se teki amerikkalaisia Martial Law. Se on se, varmastikin se suosituin kyllä sitten, mutta ei voi puhua että se olisi niin kuin ollut varmaan suuren yleisön semmoinen action-tähti sitten. Niin kuin. Mutta kuitenkin mä väitän, että tässä on aika kova casting. Niin, tässä on myös Matthias Hues sitten näyttelee tätä venäläistä kenraalia Everstiä sitten, joka hallitsee tätä Neuvostoliittoon Kamputsian joukkoa siinä. Ja hänet varmasti kaikki muistavat Dark Angelin. Kyllä. Dolph Lundgrenin elokuva, se kannattaa katsoa, se on niin hyvä. Harvinaisen Saksaa aksenttia puhuva venäläinen. Erittäin harvina. Mä en kyllä kuulu ikinä tämmöistä niin venäläisestä saksalaisesta Neuvostoliiton upseerista. Se on kyllä hyvä. Vittu se on iso äijä. Se on iso äijä. Tässäkin siinä on niin kuin, kiistatta elokuvan paras kohtaus on hänen hallussaan siinä sitten. Mutta siis tämä vittu elokuva on vaan niin kuin helvetin tylsä. Harvinaisen tylsä. Ja pituus jo kertoo jotain, että tunti 49 on armottomasti liikaa. Ei se niin lyhyt ollut. Se oli tunti ja 52. Oliko? Joo, eli melkein 2 tuntia. Siis tää on tämmönen niinku rikostoimintaelokuvan ystävää kohtaa. B-luokan toimintaelokuvan ystävään kohtaan, koska tämmöisen elokuvan nimenomaan pitäisi, se optimaalinen pituus on siinä justiin siinä lähempänä 80 minuuttia, kun edes 90 minuuttia. Kyllä se niinku ihan vääjäämätön totuus on se, että tässä on puoli tuntia todella liikaa. Joo. Ja siis ihan oikeesti. Siis on kohtauksia, mitkä ei liity tähän elokuvaan millään tavalla. Ja sitä sitä haahuilua ja sillä kapakosta toiseen pyörimistä. Joo. Ja sitten niinku, mitä on täysin voit ottaa pois niinku vääjäämättä sen puoli tuntia. Joo, ja sit kun tää on vähän silleen, niinku, siinä missä toi ensimmäinen elokuva, se on vähän semmoinen omintakeinen ja siis niinku tietyssä omalla tavallaan niin kuin tosi viihdyttävä ja siis sellainen niin kuin elää ihan omassa sfääreissä, niin tää on sitten taas tämmöinen kliseinen viidakkoseikkailu. Ja tässä on tää just vanhempi äijä, se Max Tayerin esittämä hahmo, niin se on just semmoinen vanha juoppo ja sellainen kliseinen vanha juopposeikkailija äijä ja sitten hänellä on se tyttöystävä Synti ja Rotrokin, entinen tyttöystävä. Tätä niin kuin vatvotaan tässä tosi paljon ja niin kuin, siis kohtauksia, jotka olisi helposti voinut jättää leikkaushuoneen lattialle. Niin kuin, sillä on virtaviivaistaa tätä niin kuin tarinan kuljetusta, koska kaikki tietää tämmöisten elokuvien juonen kuviot. Niin kuin, että lopussa sitten tietysti, kun se on löydetty se, niin kuin se tukikohta, niin siellä sitten on lopputaistelu. Se on hienoa, mutta se vääjäämätön ongelma on myöskin se, että tässä on tappeluita ihan riittävästi, mutta ne on armottomasti liian lyhkäisiä. Ja ne tappelukohtaukset on pilattu ihan älyttömän huonolla musiikkivalinnoilla. Joo, ei tajua. Että niin kuin pilaa koko sen tunnelman ihan täysin. Ei tajua. Minkä takia on valittu tällä? Siis tässä on semmoinen kohtaus, missä ne kiipee koskee. Joo. Siis vesiputousta ylös. Se oli hieno kohta. Joo, siis se oli hienosti kuvattu ja tälleen, se oli hienosti tehty, mutta siinä musiikkina valikoitu sitten hissimusiikkia. Niin, se on vähän niin kuin joku semmoinen haikea musiikki. Niin kuin mitä helvettiä. Niin, ja tappelukohtaukset välillä ei musiikki ja sitten välillä sitten on semmoinen joku, niin just tämmöinen niin kuin matkaesittelyvideoista musiikki. Niin kuin. Ei tajua kyllä, että mitä ne on miettinyt. What were they thinking? Mutta joo, kyllä siis ehdottomasti enemmän toimintaa tämä olisi kaivannut, siis niin kuin pidempiä tässä on niin kuin suurin osa ne on niin kuin ammuskelujuttuja, mitä tässä on. Että niin kuin ja sitten semmoista eräänlaista hassuttelua. Näin. Että se mikä mun mielestä niin kuin, okei, jos se niin kuin kuuluu, sanotaan näin vähän tämmöisen Hong Kong-genreen semmoinen hassuttelu, mutta sitä oli oikeasti liikaa. Ja toimintakohtaukset olisi pitänyt armottomasti olla pitempiä. Ainoastaan se loppukohtaus, loppumähinä niin kuin lunasti niin sanotusti odotukset, mutta kaikki muu jäi vääjäämättä vajaaksi.
Joo, kyllä. Harmittaa silleen, koska tässä oli kuitenkin, mä olisin okei, Rod Rockin kohtaukset oli oikeasti hienoja. Siinä oikeasti näkee, miten upea näyttelijä täällä on kyseessä ja todella, todella taitava. Ja Matthias Huesin kohtaukset. Kyllä. Joo. Muuten ei, että 2 tähteä, se saa riittää. Mä annan kanssa heikko 2 tähteä. Kyllä siinä puolessakin toista. Kyllä se vittu meni haukotteluksi siinä yhdessä kohtaa tosi pahasti. Jotenkin kun ne lähti sinne viidakon, niin se alku oli todella, todella pitkäveteistä. Ei tapahtunut yhtään mitään. Joo. Liian pitkä ja 2 tähteä. 2 tähteä. Mutta sitten, pari vuotta myöhemmin, eli vuonna 1990, saimme jälleen kerran jatko-osan, eli No Retreat, No Surrender 3 tai Karate Tiger 3, ja tää on taas ihan... Blood Brother lisänimellä. Tässä on samanlainen julkaisu kuin edellinen sapluuna on noudatettu siinä, että helvetin paksu setti on kyseessä. Ja mulla on joskus ollut, mä en edes muista mistä mä oon tämän saanut, mutta on ollut tää UK VHS, mutta mä en ole ikinä katsonut sitä, koska sitä on leikattu ja se on lyhennetty versio, mikä ei sinänsä ole niin kuin huono asia, että se on lyhyempi, mutta se on jäänyt nyt näkemättä, mutta onneksi nyt sitten saapui tämä Special Edition ja onneksi Apassi saapui katselemasta kanssani. Ja nyt siis on katsottu Karate Tiger 3 ja kyllä. Olihan toi mega saatana taas, mutta erikoinen kyllä. Tässähän on siis juonena, kun veljekset, toinen on potkualan veljeksi, eli tekee näitä kamppailulajeja ja harrastaa ja opettaa, ja sitten toinen veljeksistä on taas hardcore kyttä. Ja niiden CIA, joku FBI. Joo, Alexander Brothers, Casey ja sitten Will. Joo. Casey ja Will, Alexander. Joo, ja niiden isä murhataan. Kyllä. Ja sitten lähtee sitä tutkiin, niin alkaa sitten selviämään semmoinen salajuoni kuvio, missä yritetään sitten vähän niin kuin poliittista murhaa rakentaa. Kyllä vaan, joo. Eli huomattavasti isompi parannus kyllä, että huomattava parannus sitten tuohon 2 kyllä tämä on kyllä. Ihan kaiken kaikkiaan, ja siis tämä on niin kuin enemmän semmoista niin kuin toimintaelokuvaa, että voisi odottaa niin kuin No Retreat, No Surrender nimelliseltä elokuvalta. Eli tässä niin kuin pääpaino voisi sanoa, että tämä on enemmänkin näissä kamppailukohtauksissa sitten, tappelukohtauksissa, vaikka on tässä ampumista ja tässä on tämmöinen salajuoni, agenttijuoni sitten kyllä. Ja tietysti mennään paikasta A paikkaan B ja selvitellään ja tavataan uusia kavereita. Se oli se sen tyttöystävä tulee, mikä siihen, tämän CIA-miehen tyttöystävä tulee messiin. Ja Synti ja Rotrock ei enää tässä ole. Joo. Tämähän on ihan irrallinen elokuva. Ihan täysin irrallinen, kuten nimistä voi päätellä. Mutta sitten meillä on kuitenkin sama tuottaja, Ang Se-Yeon, ja sitten on siis Loren Avedon on tässä pääosissa. Kyllä, eri nimellä taas, mä en tiedä miksi. Siis tää on todella Hongkong-mainen elokuva. Siis esimerkiksi ne tappelukohtaukset oli ihan niin kuin Jackie Chanin leffoista olisi ollut. Että... Kyllä sen näkee, että siellä välillä on joku tämmöinen stunttiäijä vetämässä, sitten ottaa välillä haltuun näitä liikkeitä. Ja siis en mä valita. Tässä oli tosiaan sitä actionia oli helvetisti enemmän. Toi huumorikin ihan suoraan Jackie Chanista. Kun sen kun nämä veljekset alkaa mähisään niin kuin niiden pahisten edessä, niiden piti alkaa esittää, niin se meni semmoiseksi hassutteluksi ja semmoiseksi, niin kuin mitä Jackie Chanin leffoissa usein nähdään. Tommoisia ihme ylielehtimisiä ja tällaisia. Tämä on sinänsä, mä en ole vastaavaa nähnyt, että niin kuin ihan niin suoraan tehdään semmoista honkkarimaista. Siis, sure, ja niin kyllä mä tykkäsin tästä. Oli. Että niin kuin sujuvaa tällainen, mutta tässäkin oli vähän niin kuin ongelman. Pientä tämmöistä tyhjäkäyntiä kyllä. 1–20 minuuttia olisi voimannut leikkausta. Just näin, ja kun tässä oli justiin tätä tämmöistä vähän niin kuin draamaa ja tämmöistä, ja niin kuin veljesten välistä niin kuin, tiedätkö, riitelyä. Ja sitten tämän Casey Alexanderin ja sen tyttöystä, vähän niidenkin tiedätkö, niin kuin riitely. Niin kuin, ei näitä nyt tarvi olla tämmöistä. Mutta hauskana tässä oli se, että kun tämä toinen näistä veljeksistä sitten soluttautuu tämän pahiksen jengiin, ja sitten niiden se juoni on tosiaan se, että ne tekee niinku harhautuksen, että niiden pitää, väitetään, että ne kidnappaa joku Mosambikin niinku suurlähettilään, mutta oikea juoni onkin se, että siis ne meinaa tappaa presidentti.
Joo, George H.W. Bushin, eli tämä vanhempi Bushin, niin, ja nämä on käyttänyt kuvauksissa mutta ilmeisesti uutismateriaalia vai mitä liää, missä se on jossain valtiovierailulla ollut, niin kun se tulee lentokoneesta ulos, niin ne on käyttänyt sitä materiaalia aika armottomasti tässä elokuvassa. Joo, niin. joo. Siis mä en yhtäkkiä keksisi toista esimerkkiä, että missä olisi käytetty niin sellainen salaa kuvattu jotain teikö presidenttiä ja sitten niin liitetty se siihen juoneen, että niin oikein me tapetaan se. Niin uskotellaan, että siellä on niin joukko tyyppejä, millä on sinkoja ja ne meinaa ampua sitä. Niin. En mä keksi. Niin. Tuleeko sulla mieleen? No ei äkkiseltä. Joo, ei, mutta niin kuin, hieno loppukähy oli kanssa siinä sitten, että se tappelu sitten siirtyy sen lentokonehangaariin. Joo. Ja siellähän tulee aika uskomattomia stuntteja kyllä, ja kiistatta, niin kuin hyvässä elokuvassa pitää ollakin, niin loppukähy oli se paras kyllä. Kyllä se oli kyllä, ja se oli mukavan pituinen, ja siinä tapahtui ihan koko ajan, ja näki kyllä, että taitavista hepuista on ollut kyse. Todellakin. On tehty. Helvetisti kyllä. Tämä valkohiuksisen kaverin, se Rion, niin, tai Franco, kun se hahmo nyt oli, niin sen stuntti oli kyllä taitava. Siinä näki kyllä, kun alettiin tekemään noita vähän taitavampia juttuja, niin kuvattiin kaukaa, niin sillä näkyy, että on joku tyyppi, jolla on perukki päässä. Että se on kyllä todella taitava ollut. Ja oli mun mielestä loistava se lopputappelu kyllä. Tulee vähän mieleen, että aloin miettiä, että onkohan Expendables 2 loppukähinät vähän sieltä päin niin kuin voinut. Niin kuin. No joo, eikä tämä nyt ainoa kerta, kun on lentokentällä ollut tappeluita. Easter Condorsissa muun muassa. Niin, että joo. Kyllähän se on aika tyypillinen toimintaelokuva, loppukähypaikka sitten. Joo, mutta hyvin tehty, todella hyvin. Joo. Ja tämä oli mun mielestä paljon verisempikin kyllä kuin toi kakkonen, että ihan niin kuin hyviä heittotähtikoreja ja ammuskelujuttuja ja puukolla heitettiin päähän ja verta roiskui suusta kun lyötiin ja ammuskeltiin. Ja tässä jotenkin hauskasti tässä Blu-rayssa aina huomasi, kun en tiedä onko sitten käytetty jostain saatu sitten niin kuin se heikompaa matskua siihen, millä on korvattu niitä aikanaan leikattuja kohtauksia, kun välillä on niin tosi semmoinen todella hyvä kuva, mutta sitten kun tulee näitä verisiä kohtauksia, niin se kuva sumenee tosi paljon. Että Yksi oli se heittotähtikohtaus, se meni tosi huonoksi se kuva, että niin kuin näkee, että aivan varmasti on leikattu. Sitä ei ole niin kuin näkynyt missään varmaan. Ja sitten siitä niin kuin loppukähyssä, kun ne vetelee kiertopotkuja ja hakkaa naamaa, ja silloin kun verta roiskuu naamasta, niin selvästi se kuva menee pehmeämmäksi siitä, että en tiedä, mitä tässä on tapahtunut, mutta varmaan jotain tämän tyylistä sitten kyllä siinä. Mutta mä annan tälle filmille, vai haluatko sä sanoa ensin? Mä voisin sanoa vaikka 3 tähteä tälle, että kyllä tää niinku toisiksi paras tässä franchiseissa on, että aika selkeästi vielä itse asiassa. Se on kyllä sinänsä tosiaan harmi, toista vähän itteeni, mutta siis se ensimmäinen on kiistatta se paras. Ja se on semmoinen niin kuin tietynlainen kalkkunaklassikko kyllä, että nämä on ihan erilaisia filmejä. Että jos odottaa saman tyylistä, niin kyllä tulee pahasti pettymään. Joo, ei mitään turnausmeininkiä tässä. Ei. Eikä nähdään tämmöisiä lennokkaita, tiedätkö, agentti- ja seikkailujuttuja, eikä niinkään. Mä haluaisin, että sillä lailla, että ollaan puolustetaan omaa kuntosalia, katujenkiä vastaan. Katujengiä vastaan, eikä mitään tämmöistä, että okei, mä lähden nyt Haimaaseen tai mä lähden nyt Floridaan estään presidentin salamurhan tai mitään semmoista. Niin. Jep, mä annan tälle, sanotaan 3 tähteä kanssa, vähän niin kuin heikko semmoinen kyllä, että oli suuri parannus edelliseen, mutta ei nyt siltäkään voi mistään klassikosta puhua. Ja täytyy vielä se sanoa, että jos olisin katsonut tämän niin kuin ihan erikseen eri iltana, niin varmasti olisin tykännyt sitä enemmän. Että nyt katsottiin nämä tosiaan peräkanaa, niin kyllä siinä vähän oli semmoista tietynlaista turnausväsymystäkin siinä. Niin ja se ensimmäinen oli oikeasti, siis se oli jo väsyttävä elokuva. Että siis se mentiin jo melkein 2 tuntiin ja siinä tuijotteli ihan vitusti kelloa ja haukotusta tuli jo, että jumalauta kun loppuisi jo. Niin. Mutta kun tämä oli sitten taas, kun tämä lähti, niin sitten siinä oli oikeasti semmoinen varmaan 30-40 minuuttia semmoinen tosi helvetin hyvä vaihe, että hyvä meininki oli. Ok action-filmi meininki. Tässä oli vähän semmoista buddy-meininkiäkin jopa, ja siinähän oli totta kai kidutuskohtaus.
Sekin oli jo. Sähköhetekka. Joo, sähköhetekkaa totta kai. Se on aika sellainen toimintafilmi klisee, että aina jotain pitää kiduttaa sähköhete. Ja mä vähän luotan oikeassa elämässä, niin kuin, ei toi olisi varmaan kauhean viisasta, ellei sä todellakin tiedä mitä sä teet. Mä veikkaan, että useimmat ihmiset ei varmaan olisi niin hyviä asiantuntijoita. Niin kuin, siis joltain voisi lähteä heti henki siinä. Sä ei pistä sen töpselin sen, että ei vittu se kuoli, mitä sä teet. Mutta se oli semmoista huoltoaseman toimintaa tällä kertaa. Toivottavasti nautitte. Ja jos te ootte katsonut No Retreat, No Surrender ensimmäisen, mä luulen, useimmat kyllä on ensimmäisen nähnyt, mutta onko kukaan nähnyt näitä jatkoissa, niin kirjoitahan se kommentteja, me odotetaan niitä teiltä. Ja kiitos, että katselit. Seuraavassa jaksossa sitten taas jotain muuta. No niin, morjes.